Ja oikein hyvää iltaa, tai milloin ikinä katsottikaan tätä, mutta täällä oli ilta, kun kuvasin tätä videota. Miksi mä sanoin noin, jos mä nyt niinku puhun? Mä en oo kuvannut pitkään aikaa videota, joten mä ajattelin kuvata teille nyt sellaisen. Mä en pysty niinku, kun äiti luona kuvaa videoita, koska mun puhelin on mennyt rikki. Ja mä tiesin, että Nokia ei oo kestäviä puhelimia, mutta mä menin sit ostaa sellaisen. Joo, mä huomen taas iskälle, että en voi kun viikonloppuisin kuvata tätä videoa, joka on aika perseestä, mutta sit kun ehkä mä saan mun puhelin korjattua joskus, niin sit tulee video siis sieltä mun iskän luoltakin. Näkyy toi webkamera tai toi tämä tietähän tän näytön. Paljon juttu, kun silloinhan syyslomalla mä menin väriä mun hiukset blondiksi. Ja mä voin laittaa loppuun kuvan, miltä ne sinne näytti. Ne oli oikeesti tosi pahat. Ja mä oon sit halunnut ruskeat hiukset, mut vittu ei nää näytä ruskealta. Ja mä oon yrittänyt värjätä, mut ei onnistuu. Tää video on nyt tässä. Ja toivottavasti te tykkäsitte. Te 3 tilaajaa jopa. Mutta enpä mä oikein niitä tilaajia ansaitse, kun mä en oo hyvä tekemään videoita. Mut mä laitan nyt tähän sen kuvan ja joo, mä lopetan tämän videon, mut huomenna tulee vielä video. Mä lupaan, että huomenna tulee vielä ainakin 1 video. Ja mä lopetan tämän videon nyt.